Minä olin Class 1 Lindgren Aki ja täällä Hapitarren messulla halutaan esitellä meidän kiinteän ja avattavan ikkunan yhdistelmätuotetta. Meidän tuotteet valmistetaan Kuusamossa. Karmina käytetään pohjoisen tiheäsyistä mäntykarmia, missä ei ole oksia, ei pihkarosoja eikä sormijatkoksia. Eli tuotteesta saadaan huonekalulaatuinen. Täällä Hapitarressa meillä on tuotteen sävynä on inkivääri, koska haluamme tuoda tämän puun esille, ja kun ollaan sisustusmessuilla, niin puu pääsee täällä oikeuksiinsa, mitä me käytetään meidän tuotteissa. Tässä on kiinteä avattava yhdistelmätuote, eli käytämme rehkip-helotusta tuotteessa. Ikkuna saadaan ylhäältä kippaamaan tuuletusasentoon ja sitten sivulle kokonaan auki. Tuote on yksipuitteinen, eli kaikissa näissä meidän tuotteissa on vain kaksi pestävää pintaa, eli sisäpuoli ja ulkopuoli. Ulkopuoli on alumiinia, jota kautta saadaan huoltohelppous, ja sisäpuoli on pohjoisen tiheyssyistä mäntyä.